rotta, elukka, konna, mätäomena. Tällaisilla nimillä lakoaikana töihin menneitä kutsuttiin ammattiosaston Rautakoura-lehdessä. Siinä on menty rajuihin asiattomuuksiin, että kuka kirjoittikaan lienee lehteen moiset. Telapinnoittaja Jarkko Hytönen meni ystävänpäivänä töihin Valametin tehtaalle Jyväskylässä. Vaikka Teollisuusliitto ja tehtaan ammattiosasto oli poliittisessa lakossa. Ammattiosaston pääluottamusmies löysi Hytösen työpaikalta lakkopäivänä. Hän hyväksyy kyllä työtaistelulakot, mutta ei allekirjoita poliittisen lakon päämääriä. Mä en vaan itse pysty moiseen sitten, että itsellä on hyvä työantaja, niin ei taivu rankamoiseen. Hytösen mukaan tämän takia töissä on ollut aika vähän kavereita. Häntä on nimitelty ja sanottu, että työhommissa on turha enää apua kysellä. Hän kuitenkin halusi tulla tämän asian kanssa essiin, koska uskoo, että on olemassa paljon ihmisiä, ketkä ei uskalla ilmaista mielipiettään, koska pelkäävät, että sitä kuulee sitten töissä.